Ei voi antaa sulle sitä. Ei onnistu. Ohi. Ei, ei, passia pojaan. Siinä tuoman New Jersey Devils painostaa kovasti, mutta Hans on saanut tehtyä ensimmäisen maalin tuoman alkupään. Heikon esityksen ansiosta. Mutta nyt kuitenkin peli on tasoittumassa, kun hieman peliään kerran tuoma saa jälleen lisää voimaa selvittyä muutaman oluen jälkeen saamastaan pienestä humalatilasta. Olis mä Veikkoa vai Vokea vastaan? Veikkoa. Ei kannu viettä joka kolmas eräs. Ja siinä Tuomo yrittää ehkä saada hieman hillomunkkia tähän näin alkuun, mutta ei, kyllä, sieltä Hans tulee. Tuo kiekon yksi ykkönen, ja mitä tekee Hans? Ei, saa vedet vetoaisaikaiseksi, kun New Jersey Devils kerää kamppeet 3-2, ja siitä pärsee Elisille, ja ei, Oskuut torjuu. Ja Oskuut pitää. Ei vittu, ja aloitus, se Detroit ottaa aloituksen, Filppula pistää eteen. Detroit pitää alueella kiekkoa, tuo sen New Jerseyn alueelle. Maalin takana kovaa kamppailua, mutta sieltä New Jersey tulee ja Holikki kiekon kanssa Detroitin alueen Ledgerponeria. Ei, Pandolfo ei saa vetoaikaiseksi siinä. Ja toinen erä on pelattu tilanteessa 1-0. Se on maalille kovempi, mitä mä oon ikään tehnyt. Siis se passi eka laidan kautta. Siinä erä parhaat tilanteet. Vankkaa työtä alivoimaa, no shit, Sherlock! Kerään pelataan ihan. 5 minuutin saa vielä. New Jersey aloittaa kolmannen erän väki vahvasti ja tuo kiekon alueelle ja... Eli jos mä voitan Severin, mun mahkut vielä. Juu. Jatkoa. Juu, sä pääsit jatkoon, jos sä voitat Severin oikeasti. Eihän, jos Veikko voittaa katsoverin. Niin joo, no sitten. Se varmaan tarkoittaa sitä, että jos mä häviän kaikki mä, niin mulla on varmaan kokeeksi. Ja kun 3 minuuttia on pelattu kolmatta erää, tilanne on vielä 1-0 ja Detroit kiekon kanssa omassa päässään ja... Se kovaa mailaa häirintää. Nyt vaan aikaa. Devilsilta ja... Tuon pelas kans vähän niinku sillä. Ihan vastaan. Aivan niin neljä. Mistä? Ja ei! Siinä oli! Kauan se vittu on maissa! Kato saatana, kauan se vittu on maissa! Ei vittu se! Sieltä pullot lentelee, saatana! Pistä nyt vittu se saatana! Vittu, mä en kuo Pasi Vihervaa. Sori. On Marko Ribeessio, sekin on hyvä. Se olisi kuulussa Jumalan käsi tässä pelissä. Detroit oman kiekon kanssa jälleen 1-1 tilanteessa, kuten äskeisestä tai huudesta voi saada selvää, niin Tuomo teki sen niin sanotun ansaitun 1-1 tasoituksen. Joku lasi perus 50 pullotakin näissä matseissa. Oi, siinä oli 2-1 maali lähellä. Se olisi tarkoittanut sitä, että ketä vittu punk persit ei hipelöi siellä. Oh! Ei tolppa! Hei, nyt vittu!